Se on semmonen fuckboy-hajuvesi. Fuckboy-hajuvesi. Morjesta, morjesta. Kenen kanssa mä oon tänään täällä? Laaksonen, terve. Entä sinä? Toivonen, terve terve. Mahtavaa, mahtavaa. Tänään mä haluan kysyä, mitä hajuvesiä te laittaisitte päälle enstreffeille? Se KLin vanilja... mikä se on? Mulla on Keijalin semmonen, onko se karkki? Se pinkkipullo. Niin on. Mulla on se vähän viinipunainen. Mikä se on? Vanilja jotain. Joo. Mikä on kallein hajuvesi, mitä sä omistat? No, oliko se pullo se joku 120? Ja sinä? Mitä haju? Ei hajuukaan. Ei haju. Mikä on miesten hajuvesi, mikä tuo sulle päänsärky? Päänsärky? Joo. Dior Sauvage. Dior Sauvage. Miksi? Se on semmonen fuckboy-hajuvesi. Fuckboy-hajuvesi. Wow. Joo, ja se tuoksuu aina liikaa kaikkea. Ja sä et viilaa sitä. Nää. Kiitos tosi paljon. Kiitos. Hei, kiitos paljon. Kiitos. Hauska samoin.